Moikka! Terveisiä talvisesta Teuvalta. Tänään sää on ei niin hyvä, siis räntää tulee. Mutta tänään on myös tarkoitus olla Teuva-rekry-tapahtumassa rekrytoimassa uusia brand-partnereita. Mulla ei siis tänä aamuna toimi, miten puhutaan. Ollaan Teakilla, Teuvalla, Rasintie 1 ja katsotaan miten tää päivä menee. No niin, sellainen päivä tänään. Oli todella mukava nähdä niin tuttuja kasvoja kuin uusiakin kasvoja. Ja katsotaan, mitä tästä päivästä tulee. Toivottavasti saadaan uusia brand-partnereita lisää paljon. Ja hei, jos sua kiinnostaa aloittaa Oriflamen brand-partnerina, niin mut löytää Facebookista, Kuplia ja Vaahtoa on mun sivu, tai sitten Instasta Emmin Kauneus. Niin pistä mulle viestiä siellä jonkun kautta, niin rekisteröidään sut. Ja siis meillä on niin hyvä tää meidän tiimi. Sä jäät paljosta paitsi. Mutta näkyillään taas. Moi!